Noin. Nyt lähdin toiseen suuntaan kiertää tätä Kalevakankaan lenkkiä, kun viime kerralla lähdin tuonne suuntaan jonkun matkaa. Kun sieltähän viime videolla, missä tein Kalevakankaan lenkin, niin vähän näytin sitä Raviraran rataa ja sitä hallia, tai niin sitä hallia joo, niin lähdin tosiaan toiseen suuntaan tekemään tätä lenkkiä, että kuten mielestäni muistaakseni mainitsin siinä aikaisemmassa Kalevankankaan lenkkivideossa, että täällä on tosiaan tullut hiihdelty, että tässä on talvisin hienot hiihtomahdollisuudet ja siinkin on pieni järvi tossa noin, niin ja nyt on niin upea ilma käydä ulkona ja tälleen näin, niin ajattelinpa tehdä Kalevankankaan osa kakkonen. Voisi olla tosiaan tämän videon nimi sitten. Elikkä tälleen näin. Tähän väliin tosiaan nyt voisin kertoa yhden hauskan vitsin, minkä on tuolla jos tuolta työpaikalla kuullut eräältä asukkaalta, että niin hetkinen se meni sille, että miksi turkulaisella on tuota vessassa mukanaan lääkepurkki, niin siinä purkin kyljessä lukee, että otettava tarpeen tullen, ja siksi turkulainen on vessassa, ha. Että sellainen vitsi, hehehe. Tää on tosiaan todella tyyntä nytten, että siinä on noita, onks nyt noita MOAS, Mittelin opiskelija-asuntoja on tässä, osa näkyy tässä näin, niin että tässä tällaista. Tässä on nyt tämmönen pieni silta, minkä ohitse menen tässä näin. Niin. Tämmönen tyyni paikka tässä myös. Tämä kun ei tuule, niin jotain jokikin on tyynen. Ja siis järvi on nyt. On tyyni ilma ja näin. Niin. No niin, ja nyt tulee tässä jonkun tämmönen pieni nousu tulee tosiaan tässä, että tällainen hieno metsälenkki, tai tästä metsäseutua on tää Kalevankankaan lenkkipaikka, että joo. Elikkäs joo, tosiaan meinaan, että uskoisin, että tässä akku kestää, mutta kun lähden täältä lenkiltä, niin teen varmaan pienen esittelykierroksen siitä raviradasta ja niin sitä juturretin siitä jäähallista tarkemmin sitten, kun lähden täältä lenkiltä. Niin. Tässä kyllä tuossa elämässä rupeaa hengästyttämään, vaikka silleen kuin rauhallisesti niin kävelee, niin ylämässä hengästyy. Että semmoista. Mut jatkanpa tässä lenkin tekoa ja teen tosiaan sitten varmaan pienen esittelyvideon vähempää siitä ravirataa ja kureiden hallista, että jatketaanpa tässä kävelyrenkin tekemistä taas.